Ja tervetuloa pelittojen tiedotustilaisuuteen, jossa käsitellään mestiskautta, tulevaa mestiskautta 2013-2014. Päävalmentaja Petri Karjalainen jatkaa Heinolassa, kuten kuvasta näkyy, ja myös pelaajasopimuksia on solmittu. Joukkuejohtaja Marko Nyyman, kerro missä pelittojen rakennus, joukkueen rakennus tässä vaiheessa menee. Eli tilanne on seuraava, eli niin kuin sanoit, niin Petri Karilainen jatkaa päävalmentajana meillä ja apuvalmentajaksi ollaan saatu Oulusta Lauri Merikivi. Ja tuo Pete kertoo hänestä lisää jossain vaiheessa. Sitten näistä pelaajasopimuksista, niin tällä hetkellä meillä on seuraava lista, eli vanhoista jatkaa Jani Keinänen, Ville-Matti Koponen, Topi Kettunen, Jukka Sompi, Roland Hofer, Risto Mattila, Aki Manne Nurminen, Jesse Peltonen ja Heikki Tuomisto. Sitten tämän lisäksi meillä on Trajautilla tällainen kuin Joona Tolvanen SCNA-ssa pelas. Viime kaudella tulee Vierumäelle opiskelemaan hyökkäjäpelaaja. Ja sitten näitä omia poikia Jaakko Kauppi ja Tomi Tässä on valmentaja ja pelaaja uutiset tämän päivän osalta. No taustatatko vähän, että kuinka helppoa oli saada Petri Karjalainen jatkamaan Heinolassa? No, no tota, mä jätän tämänkin ton Peten oman kommentoinnin varaa, että aikansa kesti, mutta tilanne on nyt loistava meidän kannalta toivottavasti petenkiin. Pelaajasopimusten tekemisestä on isoa rooli ottanut Pekka Saittakari tässä kevään aikana. Pekka, kerro vähän, minkälainen prosessi tämä on ollut ja kuinka helppoa on ollut saada nyt sitten Heinolaan pelaajia jäämään ja kuinka tästä edetään? No joo, tietenkin no, niin lähdettiin sitä liikkeelle, että meillä kuitenkin viime kausi meni sillä lailla hyvin, että päästiin tavoitteeseen, päästiin playoff-peleihin Meillä oli erittäin hyvä henki tuolla, tuolla kopissa, ja koko ajan lähti sitä liikkeelle, että sama runko säilyisi, ja se sama hyvä henki siellä kopissa, niin kuin, niin kuin olisi tällä seuraavallakin vuonna. Ja, ja, ja tässäkin nyt tilassakin on, on näitä uusia sopimuksia, niin oli kyllä lähtökohtaisesti niin kuin meillä kova halu saada nämä pelaajat jatkamaan, ja, ja, ja myöskin pelaajilla oli, oli sitten halu niin kuin jäädä tänne, että, että kun ei pysty aina rahallisesti samanlaista korvasta tarjoamaan kuin muualta, niin, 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 jollakin lailla pelaajatkin oli sitten halukkaita kompromissiin. Ja, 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 ja molempia osapuolia, kun tuli vähän vastaan, niin, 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 saatiin sitten sopimukset tehtyä. Ja meillä on muutamia muitakin, muitakin jatkoja lähellä tuossa, että, että niin kun mun mielestä mennään ihan tässä vaiheessa kautta, niin ollaan kyllä hyvä, hyvällä tiellä. Niin, tota, nyt on huhtikuun puoliväliä, tota noi, niin, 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 tässä nyt on niin mun mielestä aika hyvä runko jo tähän asti. Ja tota noin, niin, totta kai rakennus jatkuu koko ajan. Eihän se valmis, valmistu kuin vasta elokuun alussa, ja jos silloinkaan vielä. Ja tota noin, niin kuin äsken jo totesin, niin siinä on muutama tärkeä jatkosopimus lähellä ja, ja, ja ehkä, ehkä muutama muuttajakin sitten. Ja, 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 tässä ruvetaan pääolmentaja ja, ja, muidenkin kanssa niin pohtimaan tosissaan, että, että ketä me tähän sitten halutaan lisää mukaan. No Petri Karjalainen, jatkosopimus Heinolaan vuodeksi. Kuinka päädyit nyt sitten valitsemaan, että Heinolassa vielä yksi vuosi luvassa? No, kyllähän lähtökohta oli, niin kuin Pekka tuossa viittasi se viime kausi sillä, että kuitenkin valmentamisessa ja joukkueen kanssa työskentelyssä se yksi vuosi on aika lyhyt ajanjakso. Ja käytännössä Mestiksessä puhutaan kahdeksasta, kuukaudesta, minkä tuossa töitä tehdään. Että sellainen hyvä jatkumo Meillä viime kausi oli erittäin hyvä sillä, ja en puhu pelkästään siitä viimeisestä kahdesta kuukaudesta tai sarjasijoituksesta, vaan yleensäkin se tekeminen koko kauden ajan. siinä nyt on määrätty sillä tavalla hyvä jatkumo, hyvä pohja, mitä lähtee rakentamaan. Ja sitten taas tietenkin nyt on pelaajat tuttuja, ja niin kuin Pekkakin tuossa viittasi, että runko tulee kuitenkin hyvin pitkälti olemaan samalla pohjalla kuin viime vuonna, niin siitä on hyvin, hyvin, luonnollista jatkaa. Ja niin sanat, mä uskon, että on annettavaa tänne, mutta myös niinkö itsellä niinkö oman kehityksen kannalta, että kyllä tässä aina koko kokonaispakettia pitää katsoa, että mikä on, eikä vain siirtyä tai vaihtamisen ilon takia, vaan ihan, että pystyy viemään täällä toimintaa eteenpäin ja samaten uskon, että toisinpäin, että tuo joukkojen kanssa työskenteleminen auttaa sitten taas moi itseä kehittymään valmentajana. Joo, eli huippumies lähti tuonne Euroopan, Euroopan, suuntaan, niin tultiin tilanteeseen, että tarvitaan toinen huippumies tilalle. Ja sitten vähän tuli semmoisia siinä mielessä yhteensattomia summa, että tietenkin tuon Merikiven laten tuolta Oulusta tunne ja tiedä, ja hänelläkin sitten oli semmoinen tilanne, että tämä mahdollistui. Ja Siinäkö sitten keisan, keisan tilalle tarvittiin äijää ja se oikeastaan tuli sitten aika nopeasti, että tämmöinen olisi mahdollista ja saadaan erittäin huippumies siinä mielessä, että on tehnyt hyvää työtä junioreissa, vienyt pelaajia eteenpäin, pystyy sieltä ihan konkreettisesti näkemään, mitä on pystynyt kehittämään, on ollut kuitenkin sillä kansainvälisissäkin hommissa ja opiskelu, opiskeluala, että saadaan kyllä sillä taas niin voimavaraa lisää tuohon meidän joukkueeseen, että niin tapa, millä me kilpaillaan kuitenkin on, että meidän pystyy, pitää pystyä antamaan pelaajille mahdollisuus kehittyä. Ja mä uskon, että late pystyy siinä taas auttamaan, että tuo lisää työkaluja ja oman näkemyksensä ja tietotaidon pelaajien käyttöä. Keväällä jäähallissa kuullut One More Year huudot saivat, saivat vastauksensa. Aki Nurminen, Jatkaa ainakin yhden kauden vielä pelaamista Heinolassa. Lopettamista varmaan harkitsit jossain vaiheessa, mutta päätit kuitenkin jatkaa. Kerro vähän, kuinka nopea ja helppo päätös loppujen lopuksi oli jatkaa vielä. No joo, tota, tietysti 33 tulee ensi keskiviikkon mittari, että nuoria jampoita tässä enää keikon kanssa olla. Ja tota, Tietysti viime kausi silleen raskas, että polvi oli sojona vielä kauden alussakin ja siitä sitten pelikuntoa kuntoutuminen ja vähän rikkonainen kausi muutenkin. Mutta tota, kyllä se aika nopeasti tuli kauden jälkeen selväksi, että kyllä tässä intoa vielä pelaamiseen löytyy. Ja tota, sitten varsinkin siinä vaiheessa, kun varmasti että Pete on coachina täällä, niin ei ollut vaikea enää päättää henkilökohtaisesti siitä, että haluaa pelata, että se on eri asia, että kelpaako. Mutta tota, eilen sitten Peten kanssa niin Peten sanoi, että täytyyhän tässä jotain aikuisiakin tässä joukkueessa olla, niin tota, kyllähän sinnekin tietysti rooli on itsellä. Ja jatkosopimus myös Jani Keinäselle. Jani, vaikuttaa siltä, että viihdyt vuosi vuodelta Heinolassa vaan paremmin ja paremmin? No joo, viime vuosi oli mukava vuosi. Voitettiin enemmän pelejä, kuin hävittiin ja se on ainakin mulle henkilökohtaisesti, että jos joukkue menestyy, niin silloin on itselläkin kivempaa. Että se on ehkä suurin syy, miksi tässä vielä istutaan. Että oli hyvä viime vuosi, niin toivotaan, että tulevakin on ainakin yhtä hyvä. Ville-Matti Koponen, vuoden sopimus pelittojen kanssa. Miltä vaikuttaa joukkueen runko tässä vaiheessa mielestäsi? No hyvältä vaikuttaa, että äh, niin kuin tuossa ajattelin aikaisemmin, aikaisemmin, että viime vuonna oli itse asiassa hyvä asia, että Sain potku Pyllylässä ja Kouvolassa, että se on kuin lottovoitto, kun päästään tuonne pelittöön koppiin. Siellä on, siellä on tosi hyvä meininki, sitä kautta on kiva tehdä hommia, mutta joo vastataan nyt siihen kysymykseen, että runko on helvetin hyvä, että sama, samoja ajia, niin hyvältä se vaikuttaa. Roland Hofer, one more year in Heinola with pelität. Uh, last season wasn't uh, too nice for you with uh, injuries. Uh, I, I assume it was quite an easy uh, decision to make a contract with that for one more year. Yeah, even though I didn't play that much, I know that uh, you know it's going to be a really hungry team again, just like last year. And it was an easy decision because uh, you know if the atmosphere in the locker room. and everything is going to be like last year, then there's no other place that I wanna be. Joo, HPK ja kenenkään muunkaan liikajoukkojen yhteistyöstä, niin vielä ei ole mitään uutisoitavaa, että on neuvottelut kesken. Että se on täysin auki tällä hetkellä, mutta neuvotteluja on käyty, muun muassa heidän kanssaan. No se on sama juttu, että ei ole vielä mitään konkreettista sinne pelikassin kanssa suuntaan. Että auki on vielä kaikki liikajoukkojat kautta peliitat yhteistyön? No esimerkiksi maalivahtihan sieltä oli meillä lähes koko kauden pelikausista ja ollaan siitä tyytyväisiä. Ja heilläkin oli niitä loukkaantumisia paljon, niin se pelaajaliikennekin oli aika pientä sen takia. Että ihan ok kaus. Tuota, no niin kuin Mankka tuossa sanoi, niin omat haasteensa siinä aiheutti se peli kanssi oma miehistötilanne, että siellä oli heillä paljon loukkaantumisia. Juvonen pelasi kuitenkin yli parikymmentä peliä meillä. Hurri Joonas varmaan sai aika hyvä startin kauteen täältä ja sitten onnistui siitä raivaamaan liikapaika. Että meillä oli ainakin niin valmennuksen kesken oli erittäin hyvä kontakti ja jatkuva keskustelu, yhteys ja vuorovaikutus ja sitä kautta meillä on aikaisella jäänyt siitä mitään totta kai sieltä tullaan aina siihen, että olisiko me määrätyllä joitakin kertoja haluttu sieltä enemmän pelaajia, totta kai, mutta mä myös ymmärrän sen liikavalmennuksen puolen, että en minäkään liikavalmentajana anta sitä 13 hyökkääjää ja tässä seitsemättä pakkia pois just sillä viikolla, kun itsellä kolme peliä. Että, niin kuin mulla henkkohtaisesti oli erittäin hyvin toimi peli kanssa Suikkasen ja Lehtosen vehviläisen kanssa yhteistyö, että ei mitään, siitä ja uskon, että sielläkin suunnassa olisi se tilanne ollut toinen, jos heillä ei olisi ollut niin paljon loukkaantumisia, mitä oli. Että ainahan näissä se löytää se yhtenäinen linja, että josta molemmat hyötyy ja vielä pelaaja hyötyy, niin siinä kun on jo kolme osapuolta, niin omat haasteensa se aina antaa. No siis totta kai automaattisesti jo sitä kautta, että kun ne on tuossa lähellä, niin että me nähdään heitä paremmin ja pystytään olemaan yhteistyössä valmennuksen kanssa. Oltiin jo viime kaudella aika paljon sen kanssa yhteydessä, mutta se mikä siinä helpottuu on se, että ne on fyysisesti tuossa läsnä ja luultavasti harjoittelevat meidän jälkeen tai ennen, niin se myös tarkoittaa, että niitä näkee, näkee koko ajan. Että on on meidän kannalta ja varmasti ajunnen kannalta siinä mielessä parempi, että ollaan samassa hallissa, niin aina auttaa asiaa ja uskon, että sitä kautta tiivistyy yhteistyö kyllä. Joo, Karihan on tällä hetkellä Omskissa Venäjällä ja hän on tämän kuun loppuun asti siellä sopimuksella. Että Karri tulee sieltä pois, niin meillä on hallituksen kokous ja sen jälkeen osataan sitten kertoa enemmän. Että me... Joo, yleensäkin hänen asemastaan, että miten hän kerkiikö, kerkiikö kautta, kiinnostaako tämä touhu siinä määrin kuin aikaisemmin, mutta siitä ei osaa nyt sanoa sen enempää kuin Karri on Venäjällä ja kun hän tulee takaisin, niin sitten tietää enemmän. Joo, mä en Karin rahoista halua tässä puhua, mutta on täällä ennen Karjakin pelattu Mestistä ja aiotaan pelata tämän jälkeenkin. Että, mutta tosiaan, kun Hakari tulee pois sieltä, niin pitää häneltä kysyä itseltään, että mä en osaa hänen puolestaan tän enempää vastailla.